Seppo Luiros ja Ruokolahti. Olemme täällä nyt itse keskellä metsää todistamassa, näkyykö leijonaa vai onko se pelkkää huupuhetta. No niin, sieltä tuleekin leijonan metsästäjä Kalevi Pikkarainen. Hei Kalevi, onko sitä leijonaa näkynyt? Ei ole näkynyt. On se täällä jossain. Ja teillä on siis lupa ampua tämä leijona? Mulla on lupa ampua se. Onko teillä kokemusta tällaisista metsästyksistä ennen? Taitaa olla. Olen ollut pari kertaa safarilla Afrikassa. Ja olette siellä metsästänyt leijonia? Kyllä. Tiikeritäkin on tullut Intiassa vetäisesti. Tiikereiden aivan. Näitä ihan ihmissuja tiikereitä. En ollut aina varma, mutta on se varmaan kohta ollut. No, mitenkäs te suhtaudutte siihen, että julkinen yleisö sanoo, että leijona ei saisi ampua, vaan se pitäisi pyydystää elävänä? Ei sitä voit. Se tappaa kaikki. Se on vaarallinen eläin. Erittäin vaarallinen. Kyllä näin on. Mutta siis oletteko aivan yksin tämän leijonan perässä vai onko teillä jotain apulaisia? Ei, yksi olen. Kyllä mulla on aseita. Afrikkalainen norsukiväriä. Niin te olette tunnettu tästä, että te olette yksin. Missä tilanteessa sitä tarvitset? Jos et pääse yllättää takapäille. Se on lähellä kibussa, joudun vetää tämän puukon ja hakkaa sivusta. Joo. Sä koskaan tiedä siitä. Ette ole siis nähnyt tästä leijonasta vielä vilaustakaan? Onko siellä leijona? Onko siellä tosiaan leijona? Sieltä kuuluu ääntä. Nythän tulee. Hei, onko uutis valmis? Oliko se leijona? Oliko se leijona? Ei se. Lehmä vaan tuolla pellolla. Joo, siis onko se just nämä maastot, jossa tämä leijona on viimeksi nähty? Oh. Kuka on tehnyt havainnon? Minä. Milloin? Viime yönä. Kello? 2 aikaa. Olin tuolla pari kilometriä tuonne päin. Olin sellaisella isolla mäen rinteellä. Joo. Minä huomasin sitten siellä pari kilometrin päässä suolla liikkuvan. Silloinhan se siellä oli. Niin, mutta tästä paikasta sinne on matkaa se 4 kilometriä. Olette hieman ehkä väärässä paikassa. Se oli tulossa tänne päin. Onhan se voinut kääntää. Katsokaa, seuratkaa häntä itse työssä. Mutta se ei ollut sielläkään leijona nyt. Ei ollut. Mikä se oli? Se oli joku metsäeläin, vähän raksat. Se tiedä, vaikka se puusta hyppää. Siis te olette siis näköjään todella latautunut tähän metsästykseen. Joo, hengitä se mitä saa. Mutta Mikäs tuolla? Hän taisi löytää sen sittenkin. Ei, hän tulee takaisin. Mikä nyt? Metsästäjä Pikkarainen! Haastattelija tässä. Minä joka. Siis mitä te näette siellä, kun tulitte niin nopeasti takaisin? Oliko siellä leijona? Oliko? En ole aivan varma, mutta melko varmaa. Että siellä oli? Kyllä. Mä näin tuolla toisen. Siis toisen leijonan? Niin. Uskomatonta. No mitä te luulette, onko se todella asia niin, että ihmiset sanovat, että se leijona on peräisin kaatuneesta sirkusvaunusta? Venäjän puolelta. Afrikasta se on tullut tänne. Niin alun perin, mutta sitten rajan yli tänne Suomeen. Siis kulkenut Euroopan yli ja uinut Itämeren yli. Sieltä Venäjän kautta se on tullut. Just joo, En minä ainakaan leijonalla ennen olisi siipiä nähnyt. Niin joo, Mutta miksi te luulette, että se on Venäjän kautta? Ilman muutahan Venäjän
Venäjän viranomaiset olisivat itse ampuneet sen siellä. Vai mitä? Ei niistä kommareista niistä ei tiedä mitään. No jos tätä leijonaa ei ala näkyä lähipäivinä, niin luovutteko te tästä hankkeesta vai ettekö? Leijonan metsästä ja Pikkarainen, hei. Siis, ottakaa äkkiä puukkonne ja... Ei ole leijona täällä. Siis, varokaa vähän sen veitsenne kanssa, hei. Pojat poikki kohtas, ei tää... No siis... Minä esitin teille kysymyksen, kuulitteko te sen? Niin että... Ihan rauhallinen on. Niin että meinaatteko te milloin lopettaa tämä metsästyksestä leijona ei ala näkyä? Niin pitkään metsällä kuin sulansa. Tai se saa tehdä. Niin ei tule käymään. Onko se tuolla? Onko se tuolla? En tiedä. Mitä nyt hän tähtää? Hän tähtää. Mutta hän ei ammu. Ei, älkää ampuko. Marjastaja se vaan siellä. Punainen takki. Onko sulla punaiset pöksyt jalassa? No sirkusleijonillahan saattaa nyt mitä tahansa olla jalassa. No älkää nyt minua sillä aseella osoitelko. Ei ole... Siis, ja nyt haluaisin kysyä, että te olette myös naamioitunut hyvin tehokkaasti tähän metsästykseen, että tämä naamioitu, onko se peräisin Afrikasta vai savannillako te siellä leijonia metsästitte? Savannilla. Eli teidän naamio on ihan tähän Suomen metsään. Naamiointi ja paikka. Henkilökohtaista. Tuolla se on. Ampuuko hän leijona? No. Apua!